kuinka kristityn tulee pukeutua. Tänään jatkamme kolossalaiskirjeen luvusta kolme jakeista 12-14, jotka sanovat näin. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, lempeyteen ja pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos jollakulla on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herra on antanut teille anteeksi, antakaa tekin. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, joka on täydellisyyden side. Paavalle jatkaa nyt niiden ihmisten ohjai ohjaisua, jotka ovat Kristuksessa saaneet uuden elämän. Hän sanoo jälleen siis. Hän vetoaa jälleen niihin ihmisiin, jotka ovat todellakin saaneet tämän uuden elämän. Ja sen lisäksi, että tulee kuolettaa nämä vanha elämäntapa ja synnit, niin tulee pukeutua uudenlaiseen elämään. Kristityn pukeutuminen onkin tärkeä. Mutta Paavali ei suinkaan tässä puhukaan nyt Pitääkö olla kravatti päällä vai ei, vaan enemmänkin siihen omaan sisäiseen maailmaan, miltä näyttää kypsä kristityn elämä. Hän kertoo näistä kristityistä nyt ja heidän identiteettiä, jotka olette Jumalan valittuja. Eli kristitty on tullut Jeesuksen seuraajaksi sen tähden, että Jumala on valinnut hänet, ei sen tähden, että ihminen on valinnut Jumalan, niin kuin Jeesus itsekin opettaa Johanneksen evankeliumissa. Sen lisäksi, että kristityt ovat valittuja, Jumalan valittuja, he ovat pyhiä ja rakkaita. Näemme tämän sanan pyhä jo siellä luvussa yksi jakeessa yksi. Heidän identiteettinsä on, että he ovat pyhiä Kristuksessa, koska Kristuksen pyhyys on luettu heidän päälleen. He ovat myös Jumalan rakkaita. Jumala on rakastanut, koska hän on rakastanut näitä syntisiä ja valinnut hänet, heidät Kristuksessa. Tämä onkin se kristityn identiteetti, joka on todella tärkeä meidän kaikkien ymmärtää. Ja nyt käsky on pukeutua sydämelliseen armahtavaisuuteen. Sieltä se tulee. Tässä on kreikan kielen sana splagma, joka tarkoittaa, että oikein sillä niin sisään elimyksessä saakka tunnet sen armahtavaisuuden ja sydämellisyyden. Jumalan armo on muuttanut sinut sisältä ulospäin. Se on sitä todellista muutosta. Pukeutukaa tällaiseen armahtavaisuuteen ja ystävällisyyteen. Ei enää vihaan, vaan ystävällisyyteen kaikkia muita ihmisiä kohtaan. Nöyryys, jonka vastakohta on siis ylpeys onkin se luonteenpiire, joka tulisi meitä kristittyjä tietyllä tavalla leimata. Lempeys ja pitkämielisyys tai pitkä jännitteisyys, makrotumia, pitkällä liekillä eläminen. Ihminen, joka ei ole enää äkkipikainen, on pitkämielinen. Hän jatkaa tätä ohjaistumista, on, että kärsikää toinen toistanne. Kristuksessa oleva voi kärsiä toinen toistanne ja antaa myös toinen toisillenne anteeksi, jos jollakulla on moitetta toista vastaan. Toisille ihmisille anteeksi antaminen on erittäin vaikeaa, koska meidän oikeuksia on, on kohdeltu väärin ja meitä vastaan on tehty mahdollisesti syntiä. Nyt Paavali muistuttaakin jälleen, miksi ja millä voimalla me voimme antaa toisille ihmisille anteeksi. Niin kuin Herra on antanut anteeksi, huomaa jälleen, hän vetoaa siihen identiteettiin, ketä te olette. Te olette anteeksi saaneita ihmisiä Herralta, pyhältä Jumalalta itsessään, Kristuksen veren tähden. Koska tämä on totta, niin antakaa tekin anteeksi. Anteeksi antaminen onkin leimaa uutta kristityn elämää. Se on hankalaa, mutta kristitty voi alkaa jo sydämestään antaa toisille anteeksi ja miten vapauttamaan tämä onkin siitä katkeruuden synnin orjuudesta. Herra vapauttaa meidät. Hän lopettaa tämän katkelman kaiken tämän lisäksi, siis hän on mitä sanonut täällä, pukeutukaa jälleen rakkauteen, rakkauteen, joka on täydellisyyden sija. Antakoon jumalallinen rakkaus, joka ei tietenkään ole Jumalan lakejen katsomista yli, vaan, vaan se on syvää rakkautta ja kuulisaisuutta Jumalalle ja, ja sitä kautta, koht, että toisia ihmisiä voi kohdella oikein ja totuudenmukaisesti eikä käyttää enää heidän hyväkseen. Olkoon tällainen rakkaus, jumalallinen rakkaus, anteeksi antava rakkaus, se täydellisyyden sida sija teidän keskuudessa. Tähän Paavali käskee kristittyjä ja koska Paavali käskee, niin myös Jumala käskee ja vapauttaa tällaiseen kristityn elämään. Kun Jumalan armo Kristuksessa kohtaa ihmisen, niin Jumala hyväksyy ihmisen juuri sellaisena kuin hän on. Mutta Jumalan arvo ei pääty siihen. Hän ei jätä ihmistä sellaiseksi kuin hän on. Ja tähän Paavali antaa meille kaikille ohjeistuksia Jumala antaa ohjeistuksia millainen on uusi elämä Kristuksessa